nyt äänen näyteltiin sitten. Okay, I have scouted the place out and there's definitely something going on here. The studio is closed down, but they have got guys with guns all around the place. And they don't look like security. So, what's your plan? It's simple. We take them by surprise. Get in, clear the area, find the bomb, get out. Sounds good to me. Let's not waste any more time then. Toi on itse asiassa ihan oikein. Toi on ihan hyvä, mutta... Toi on ihan oikein. Mulle tuli vaan mieleen se kerta, kun mä lähdin ajan tuolla, että mä olin vielä autolämmityksessä. Ah. Okei, tuossa on varmaan pommi tuo keskellä vasemmalla. Ja näkyyköhän tuosta ikkunasta taitaa näkyä läpi. Ja minne mennään takaa sisään ilmeisesti. Pystytkö sä katsoa nurkan? Tuolla on pommi, joo. Joo, nurkan takaa niinku tuolla optivandilla. Katsotaas. Vai onko se vaan ovien kanssa? Mä luulen, että tää on ovien kanssa. Joo, okei. Okay. Joo, okei, okay, pelkästään ovien kanssa. Älä me... Mä luulen. No, joo. Siis mä... Yes. Tainen tulla. Epäilty. No niin, se oli hyvä varoituslaukaus. Mä muin eteen maahan. Katson kulman. Noita. Tässä on ovi. Nyt sä pääset varmaan. No niin, kokeillaan. No ei kokeilla. Joo. Oh well. Uudestaan. Uudestaan. Mitä teletappi sanoi, kun tippuu lihamyllyyn? Uudestaan. Meidän pitää ottaa tiirikka mukaan. Nyt se auks. Tää oli kato tämmönen rauta vahvistettu. Eli pitkä vasemmalle. Tää on vähän hankala. 2 minuuttia aikaa. Mennäänkö vasemmalle? Täällä on useampi pommi, eli vasemmalle. Speed entry. Siellä on joku. Siellä on pommihuoneessa yksi. Se voi tulla. Joo, älä... Okei, se vaan juoksi kohti sitä, ei ole saanut oikeesti tappaa. No. Pitäisikö me ottaa näitä elävänäkin joskus? Yritetään ensin selvitä itse hengissä. 2, 3. Sitten vaan varotaan, ettei toi tuu selkään. Mä katon sitä ovea ja saatat sen vankin. No. Ei sitä ole saanut ampua. Joo, ei niin, mutta se lähestyy sinua uhkaavasti. Se tulee ehkä kattoo. Ammuin ne toisin. Mut joo, mä... Aspekteittaan tän loppuun. Okei, okay, never mind. Silleen muun muassa ei kannata kuolla. Mm, ei kannata ampua niitä, jotka antautuu. Joo. Siviilejäkään ei kannata ampua, eikä toisiaan. Mihin vitsi? Mä jäin jonnekin... Tossa on joku ihme juttu, mä jäin jumiin. Se on portti varmaan. Niin. Epäätys. Tää on taas näitä tilanteita, että jos tää olisi niinku oikeassa elämässä, niin sillä meet vaan päin jotain porttia. Kyllähän se siis Harry Gustafsberg on siinä yhdessä Bandidos Raidissa ilmeisesti niinku kaatanut kaapin, metallisen kaapin siellä kohteessa. Okei. Joo, ihan oikea tarina. Miten, miksi, siis meni sitä päin vai? Joo. What? Tossa on epäilty. Seitsemän nolla, 9-0. Ansa. Okei, ei käytetä epäiltyjä ihmiskilpinä. Tuu tänne. Alhaalta tulee. Siellä on yksi siviili. Yhä tulee.
Ai se kuoli. Elikkä, no ei se muuta vaadi itseasiassa, kun että niinku sä et kuole. Ja vähän vähemmänä brutalisoidaan epäiltyjä. No, ehkä vähän vähemmän voi, mutta... Ei ole. Äkkiä. Mä katon täältä. Löyty. Yks, kolme, yhdeksän, kaksi. Mä kuolin, mut sä voit vielä jatkaa. 1, 3, 9, 8. Viimeisellä sekunnilla, mut mä en usko, että me saadaan nyt niinku ennätystä tällänen. Ota vangiks. Okei, en ota. Okei. Piikkaa vaan käytävää. Ansalanta. Joo. Tuu tänne. Ja älä missään nimessä jää siihen asumaan, niin. Niin, nyt tosiaan niin kun nyt vilkaset ton oven alle, niin mä suojaan sua. Okei, no suojaa sit, mut tuolla alhaalla on joku. Joo, mä tiedän, siellä on aina. Mut se ei kato huomannut meitä vielä. Tuolla on yks alhaalla. Okei, mä menen sisään. Get down! Unauthorized. Okei, mä kurkkaan tonne. Ei näy ketään. Kurkkaan tonne alemmas. Siviili. Nappaan sen kiinni. Okei, se lähtee juoksi. Onhan tuolla. Mä kurkkaan tän perimmäisen. Oven. Täällä on joku aseen kanssa. Kelaa bandana päässä. Eli flashbangilla. Joo. Sä vaat niin. 1, 2, 3. Yks, kaks, kolme. Siellä on myös pommi. 8, 9, 8, 7. Varo. Tulee. Tulee ehkä toinenkin. Varmasti siellä. Se on varmaan tuossa alahuoneessa. Katsoinko sä vaikka oven alta, niin... Okei. Okay. Tossahan tuli toinen toi, jolla on punainen joo, pää. Joo, tuolla... Täällä keskellä tätä huonetta on yksi. Okei, okay, jos mä kimmotan yläkautta tonne huoneeseen tonne. Joo. Flashbang ei onnistunut. Okei, okay, mä menen tästä sisään. Varo takana, siinä! Täällä on toinen. Joo. Hehe, poliisityyli. Okei, eli näitä tuli useampia. Okei, joo, eli tuossa ulkona oli toi yksi tyyppi, mikä tuli sisään sitten. Joo, okei. Tää oli ihan hyvä. Mulla on loppu flashbangit. Joo, mulla on niitä. Tuukse tänne. Okei, mä voisin katsoa tuonne oven alle, mutta... Jep. Onko? Joo. Please drop your weapon. Okei. Okay. Eli sulla oli kaksi flashbangia. Okei, okay, tuolla käytävän päässä on edelleenkin yksi tyyppi. Niin jos sä saat kimmotettua sinne jännästi taas, niin... Niin tonne alle. Joo. Se... Okei. Okay. Joo, se kuoli. Nyt ei tarvii enää kimmottaa. On siellä vielä joku jossain. Joo. Eli okay. Kaksi vai yksi? Mennäänkö... Mitä kaksi vai yksi? Flasheria. Nyt on. Kaksi. Okei, okay, katso tuolta oven alta, niin... Okei. Okay. Suojaa. Siellä on ainakin yksi siviili, mutta ei näy muita ja siinä on toi laatikko edessä. Joo, otetaan se. Nyt mennään molemmat. Varovasti, tässä. Joo. Ne flasherit on tosi hyviä noihin vessoihin. Okei, okay. 1, 2, 3. Tuolla on...
Get down now. Another rush, use of force. Tulee pikkasen, mutta tää on tätä näin. Yes, tuu tänne. Pidä toi vessat. Okay. Ketjö on kunnossa. Okei, okay, eli tuu tänne, joo, kurkkaa se lähempi, niin mä pidän ton. Täällä on siviili. Mahdollisesti muita, mutta niitä ei näy. Ota vaan. Mä kurkkaan tän toisenkin, tulee sieltä sitten. Montako tyyppiä niskaa? Okei, joo. Yksi tyyppi ainakin. Ota se siviili. Jos otan se ylempi eka, kun siellä on... Niin, mutta kun me ei tiedetä... Mä voin heittää sinne flash. Joo, mutta ota se siviili ensiksi, niin me tiedetään, ettei sieltä tuu kukaan selkään. Se lähti juokseen. Vangittu. Eli okay. Nyt sä mä... Sä avaat ton oven, niin mä... Joo. No, okay. Ihan ok. Noi, sitten... Monta sitten rikollista? No siis se juoksi tonne pohjoiseen, mutta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eiks niitä 9 ollu? Joo. Eli... 9 ja 4 siviiliä. Eli yksi puuttuu, yksi epäilty. Okei. Okay. Nice. Mä meen... se on piilossa? Mä meen tonne. Se on ulkona. Pitäisikö mennä yhdessä kuule? Joo. Okei, okay, se olikin kaikki kiinni. Aivan, nyt ääni näin tämän. Okei? Okay. I think it's... We did it! Not too bad for your first day. Aha, okei, okay, niin aivan, tää oli sun ensimmäinen. Yeah, you could say that. Is it always like that with you? I'm starting to see why your last partner resigned. Real funny, John. And yes. Yes, it is always like that. Now come on, let's get some rest. Hey, Joy. Yeah? Great job tonight. We have saved a lot of lives just now. Don't think I could have done it all by myself. You are getting sweet on me, Rick. Oh, shut up. You have unlocked a new weapon, Taser Stun Gun! Halleluja! Toi on varmaan parempi kuin se pippuri sun muuta. Mä aloittaisin kans. Tosin siinä feiksi voi olla... Fake civilians! Mitä? Luin tätä, että fake civilians on tuossa seuraavassa. Nice! Okei, okay, kiva. Jaksaks sä seuraavaa? Tietysti. Mihin aikaa sulla alkaa striimi? Ihan joskus illalla. Okei, okay, fake civilians. Näyttää siviililtä, mutta se onkin oikeesti epäilty. Tähän on se zombie-modi, missä on myöskin niinku saattaa olla zombeja. Mm-hmm. Näyttää siviililtä, mutta ne onkin oikeesti zombeja. Joo. Tää peli nimenomaan kaipaa lisää vaikeustasoa. Joo, kyllä. Okei, flashbangi ehdottomasti. Medical kit ehdottomasti. Ja taseri. Mä en tiedä, oliko sulla foregripistä loppujen lopuksi hirveästi hyötyä? No, vähän vaikea sanoa. Kun se vie yhden slotin, niin se on aika paljon. Mä otan ton lockpickin nyt. Sä tykkäsit, sä et halunnut hakata niitä. Siinä oli aika paljon hakkaamista siinä yhdessä ovessa. Ja kukaan monta stun gunin laukausta mulla on. Toi on ollut ihan pepper spray, on ollut ihan hyvä tässä pelissä. Boom!
Bumps at the Primrose Movie Studios. That's insane! I never heard about it. Yeah, after what happened, the higher-ups told us to keep silent about that night. It seemed weird at the time, but looking back, it all makes a whole lot of sense. What do you mean? Now we have spent a few days trying to make sense of the whole situation. But all of our leads eventually petered out and we ended up right where we started. No one knew a thing about the stone and Robert shipment, not even the company itself. And there wasn't enough grounds for a full investigation, so we just kinda moved on. Until one day, aika viileitä ääniefektejä sulla siellä taustalla. Joo, tämmönen lisää jännitysvideo. Robbery at the diner on in broad daylight. God, these guys are too stupid. Don't get cocky, kid. They may be stupid, but that makes them all the more dangerous. Now come on, let's get to it. Kid, we are same age. Ikään vain numero. Okei, dineri on. Mitä sä haluat tehdä tää? Hetken, tosta pääsee sisään. Tää näyttää niin siltä spot-mapilta. Mulla on tää. Joo. Teemme. Okei, ei näy ketään, mutta ei näy kaikkien kulmien taakse. Oliko tää lukossa? Mutta nyt! Lockpick! Noin. Mä avaan ja sä voit vaan mennä sisään. Joo. Yks kaikalla. Epäilty. Pizzalaatikko. Epäilty. Ota kulman siihen ovelle, älä tähtää mua selkää. Joo, mä... Niin sä et pääse. Tää on ihan sama kuin siinä SWAT-mapissa. Kato alta vaan. Okei, siinä on yksi epäilty, mutta kyllä siellä varmaan enemmänkin. Okei, flashbangilla. Okei, yksi epäilty tuossa. Okei. Tai taserilla. Ehkä flashy, koska mä en tiedä, siellä voi olla enemmänkin. Okei. Okei. Ja flashbangilla. Eikö stunganilla niin. Alright, mitä sä haluat tehdä? Vessateka. No. No tää olisi tässä lähimpänä tää heti. Tämä. Siis tää oli mistä me. Ei, jaa, oho. Tää on ihan sama kuin se SWAT-mappi. Olisiko vessa mun takana? Joo. Okei. Okay. Mä menen sinne. Vai? Joo. Kato vaan. Mä hakkaan tänä. Ei oo mitään. Sama. Mä katon tän. Siviili. Lähti karkoon. Mä oon muistettu taserillä. No, totteliko se? Totteli. Okei. Okay. No tossa ois toi pikkuvarasto. Siviili. Okei, mä katon tonne alle. Joo. Tää on muuten ihan samanlainen kuin se SWATin niinku. Siellä on yks. Okei. Ainakin. Jos mä avaan, niin sä viskaat sinne läsäri. Katsotaas, joo. Okei. Okay. Kolmannella. Yksi, joo. Kaksi, kolme. Oh. Se meni tosi huonosti. Se ei oo sokaista. Goddammit. Okei, ne on tuolla naapurissa. Joo, niin ne taitaa tulla. Lataan. Mä pistän oven auki. Okei. Flashbangi sisään. Joo. Varo. Okei, sammuit kaikki. Mä lataan.
Okei, yksi antautuu. Joo. Onko se antautunut? On antautunut. Tulee toinen, tulee toinen. Mä pistin flashing sinne. Okei. Mä katon tänne sivulle. Joo, tulee tuolta alhaalta. Mitä vaan. Otin osumaan. Lataan. No no, latasin väärän aikaa. Pysy siinä, mä vilkasen yep. kuja. Yksi siviili. Eli tässä pääsee takakin. Tää on ihan sama kuin se SWAT-mappi. Vittikö sä kattoo ton meidän pohjoisessa olevan oven? Joo. Pidän portaiko. Joo, tuolla on yksi tyyppi. Oliko sulla fläsäreitä? On. Jos sä heität sen, missä mä oon tällä hetkellä. Joo, mä heitän sen tuolta seinästä. Joo. Okei. Se osutti mua aseella. Joo. Näin se on. Sehän on se viimeinen virhe. Mä yritän kerätä tätä asetta. No. Okei, sitten... Pystyykö se kattoon tuon oven alta? Joo, pidäks sä tota... Paikan vaihto. Mä en näe ketään, mutta tässä on tosi paljon tuommoista kuollutta kulmaa. Mä slice the pie, eli viipaloin täältä näin. Okei, okay. Mitä sä haluat mä teen? Avaa ovi vaan. Okei. Okay. Kato, me saadaan tää yhtä aikaa. Oliko sulla flashbangeja? On. Pistä yksi perälle. Ei oo ketään. Okei, okay, eli tässä on makkari. Epäilyttävä makkari. Vihreä läntti. Joo. Ehkä pyyhi. Makkari. Katoks sä alta vaikka? Makkarissa ei näy ketään, mutta en tiedä tuosta vaatehuoneesta tai vessasta. Eikä ollut varmaan noita fläsäreitä enää. Ei. Mutta toi vaatehuone on auki. Joo. Okay, mä menen sisään. Siellä on siviili. Okei, okay, näköjään siinä on jotain kolme laukausta tuossa flashbang, tuossa tainnuttimessa. Joo. Tuossa tiirikassakin taisi olla sillä. Okei. Okay. Kyllä mulla kai niitä opi. Täällä ei ole ketään. Oho. Meillä taitaa olla joku tyyppi, joka... Siviili, joka juoksee. Kokkelia. Kerätään evidenset ja... Joo, kyllä täällä varmaan joku opi. Niin, ja täällä komeroon ei ole katsottu myöskään. Tuuksä kattoon komeroon? Okay. Jos siellä on joku rikollinen, joka haluaa tulla kaapista ulos. Siellä on vaan toi siviili. On the ground now. Noi. Hetkinen, kuka oli se feikki siviili? Mä tiedä. Otettiin ne kaikki vaan niin tehokkaasti kiinni, niin. Officers injured. Ai niin, jompikumpi oli haavoittunut. Pystytkö sä käyttämään niin? Mulla ei oo niitä. Niin joo. Me siihen mun eteen. Joo. Niin mä en pysty enää käyttämään, kun mä en enää pelissä. Okei. Okay. Okei. Okay. Enteriä vaan. D miinus. Eli ihan hyvä. Tää oli ihan hyvä kyllä. Mut en mä ees huomannu, että... Freeze, motherfucker! Lenny, what are you doing here? Surviving! These assholes have been chasing me for days now. I thought I could hide out in this diner cause I know the owner, but they found me immediately. Wait, you know him, Rick? You could say he's my eyes and ears out in the streets. We have known each other our entire lives, and even though we are on different sides, I trust him.
And he trusts me. That's all there is to it. Why don't you just go to the cops? Kit, me and the cops, they usually don't get along too well. Yeah, I can see why. Shh. This is the dispatch. Please come over in app. We've got an assault in progress at the Morgan Medical Center. All units respond. Over. Morgan Medical? Isn't that the hospital where they put Saint Stanis? Isn't that a map from SWAT 4? You know, the movie guy. Shit. Lenny, you stay put until backup arrives. Don't worry, I'll put a word in for you. John, let's get moving. I've got a bad feeling about all of this. Smoke grenade. Mielenkiintoista. Mitenhän se sit niinku tohon pallokranaattiin verrattuna tekee? Jos se tavallaan sais, niin no blokkaa niitten näkymän ainakin. Se on niinku alueiden ylittämiseen varmaan tosi kätevä. Mut jos ei meillä ole kaasumaskeja? Ehkä me osataan vaan pidettää hengitystä. Katsotaan. Okei. Okay. Katso tota vaikeustasoa. Eikö se edellisessä ollut 4/10? Tai 6/10, mutta jos tää on tehty sen SWATin niin kuin medical centerin mukaan, niin se on aika hardcore. 2 fake civiliania. Joo, oliko se medical center just se, missä niin kuin päästiin ehkä siihen niin kuin just sinne sisään? Joo. Just tää. Nice. Okei, täällä on pommi, 2 feikki siviiliä. Vaikeustaso 6/10, niin kuin hyppäs sillä lailla 2 pykälää eteenpäin. Ja okei. Okay. Smokella. Dispatch, we are on our way to the Morgan Medical Center. Anything we should know before we got there, over. Copy that, Tron. Multiple hostages inside the building. Suspects are well armed. Use extreme caution. There's also been reports of an explosive device hidden somewhere in the building. Exercise extreme caution. Over. Copy that. Si feikki siviilejä, pommi ja 4 minuuttia saa aikaa. Nice. Tää muuten näyttää ihan sitä SWATin. Katsotaanko se tonne alle? Joo. Ja yksi viili näkyy. On the ground now! Tuolla toisen huoneen puolella on epäilty. 8803. Good job. Juoksija. Se oli siviili. Feikki siviili. Ai se oli feikki siviili. Ota vaan alusta. Se oli kyllä hyvin feikki siviili. Jos se juoksee se kohti. Se oli koko ajan vihreä. Jos se käyttäytyy niinku epäilty, niin mä luulen, että se vaan poukkoilee täällä sillä lailla, kun ne siviilit välillä tekee. No, kannattaa lyödä sitä nekkuun siinä tilanteessa. Joo. Okei, okay, täällä on yksi siviili. En tiedä, onko feikki. Katsotaanko sieltäkin. Siellä on! Jep. Siviili, joka osoitti minua aseella, mutta vaikka mä epäilin sitä, niin mä olin siitä liian hidas. Pitää kai flasarilla. Joo. Mä yritän olla aloittamatta sotaa, kun sä kattelet siitä ovenalta. Mulla on yksi epätähtäimessä. Okei, okay. Tuollakin on yksi epäilty. Ihan sun selän takana. Mä otan sen. Miks mä en noin hyvin ampu? Ei yhtään armoa. Se, että me tullaan suoraan edestä. Okei, mä tähtään tota yhtä epäiltyä. Täällä on yksi siviili. Ja en tiedä, onko tuo toisella puolella ketään vai ei. Ota vaan se.
Se oli oikee siviili. Ei ollukkaan. Silloin pistooli. No niinpä. Tosi tää on Amerikka, mutta silti. Se ei ollu oikee siviili. No okay. Se ei ollu oikee siviili. Okei, tossa receptionissa on yksi tota epäty. Okei, okay. Otetaan se. Se tulee kohti. Antautuu. Yritän ottaa vangiksi. Tulee joka puolella. Vetäydytään pohjoiseen. Joo, taaksepäin. You're not to use the force. Okei. Okay. Meni vähän poliisi brutaliteetti. Tulee vielä lisää. Joo. Tuota kaukaa. Mun täytyy ladata. Just silloin kun sä sanot, että mun täytyy ladata, niin... Ah, tuolla on pattivankitilanne. Tuolla. Pattivankitilanne. Nolla Smokella. Tai siis flasherillä. Joo. Siinä se on, osoittaa sitä. Okei, yes. Mä avaan. 1, 2, 3. Se ampusi. No ei se haittaa, jatketaan vaan. Yps. Se heitti aseen pois. Vale siviiri, lisää tyyppejä. Täällä meni aika kivasti. Mulla oli vahinko laukaas tässä alussa, kato vaan sinne. Joo, ne kuuli sen laukauksen, mutta siellä oli hirveästi tyyppejä. Joo. Ei näy ketään. Ups. Se pitäisi ottaa elämänä, niin ne tietetään tässä se koodi. Joo. Otin osumaa. Tuu tänne. Jop. Mä hoidan itteni. Se on vähän niinku toi söis karkkia toi ensiapupaketin käyttöanimaatio. Ehkä se syö. Joo, kato tonne. No, mäkin on selvinnyt monesta suklaalla. Luodifeijistä. Täällä on siviili. Ehkä tota... otetaan pangiksi. Mä ohjelisin tähtää sua sen. Kato vaan käytävä. No kun mä halusin nähdä, et ampuuks. Joo, se on ihan ymmärrettävä. Kieltämättä joo ymmärrettävä. Meillä on kaasupanoskammuksia myöskin. Tai siis kaasu... Täällä ei ole ketään. Ups. Kokkelia on. On the ground now! Put your hands up! Niin kato toi eteläinen huone vaikka. Joo, se ei ole vielä ihan... Joo, tossa kulmassa on... Tai siis... No. Haluatko sä flasherin sinne? Heitäänkö taas? Joo, flasheri. Okei. Okay. 1, 2, 3. No. Noin. Flasheri. Tarvitaan sitten se elossa, että... Okei. Okay. 8422. Pommi. 8422. Okei, okay, success. Purettu. Nyt varovasti. Yes, hyvin tehty. Mä lataan. Joo, okei. Okay. Se vaan vaatii sen, ettei tapeta kaikkia epäiltyjä, niin... takahuoneen voisin kattoo. Tai voisiksä katsoa takahuoneen? Joo. Mä vaihdin vessoja. Kumpi on vaarallisempi, miesten vai naisten vessa? Naisten. Okei, okay, täällä ei näyttäisi olevan ketään. Hyvä. Eka vessa. Mut tulee taas veri siihen jalanjälkeen. Katoks sen altaan vaikka? Siellä on joku. Ja kumpi vessa tää nyt sitten on? Tää taitaa olla kyllä miesten vessa. Ei ku... Ei, on... kyllä tää on naisten vessa. Tää okay. On naisten vessa. Flashbangillä, olisko? Joo. Mä vaan niin... Okei. Okay. Vahdin selustaa. Ready. Ei siellä ollut mitään. Ei ollut mitään. Okei. Okay. Okei, okay, sitten tämmönen inhottava kulma. Katsotaan vessa aika. Joo, mutta niinku... Tuolla pankkivankin tätä. Joo. Täällä on yksi siviili, joka saattaa olla aseistettu. Joo. Ja se on väärässä vessassakin. Joo. Hyvin epäilyttävä. Okei. Okay. Vahdin käytävää.
Se oli Sapalle siviili. Noni. Me voidaan myös pistää... Me voidaan pistää smokea tohon on käytävää, jos tuntuu turvallisemmalta. Se on ihan hyvä idea. Mihin sit mennään? Mennäänkö me tonne ylös mennään, vai alas? Mennään alaspäin. Okei. Okay. Panttivankitilaan. Okay. Sain siviili. Tossa on se panttivankitilaan, eli kato sen. Siinä on. Sinne pitäis varmaan heittää jotain. Joo, siellä uhataan aseella. Kyllä. Ovi auki ammuta. Tässä olisi flash. Joo. Okei. Okay. Elikkä kolmannella. 1, 2, 3. Hyvä, kun se ei ollut niinku valesiviili, mitä sitä... No mä kans olin silleen, että äkkiä rautoihin kaikki vaan. Joo. Sitten seuraava huone. Kurkkaan sinne. Siellä on joku. Mulla on yksi flashbang. Melko lailla eteenpäin kattoa. Joo. Joo, flash on varmaan hyvä. Sieltäkö sä heität? Joo. Okay. 1, 2, 3. No, 1, 2, 3. Hyvä. Okei, katsotaan vielä tän. Joo, sielläkin on aseistettu tyyppi, yksi. Mulla on yksi smoke. Mulla on kaksi smokea vielä. Okei. Toi miksi toi smoke sillä, jos me heitetään se tähän ja avataan ovi? No se ei, joo. Kokeilla. No. Hetki, ei kun ei, mulla ei olekaan smokea. Mulla oli kannu. Medical kit. Okei. Okay. Eli smoke tähän. Joo. Ah. On the ground now. Ei se kyllä hirveä hyvä. Get down. Get down now. Get down. Hands up. Put your hands up. Get down. Okei, okay, se ei nähnyt mitään. Se vaan ei reagoi siis savussa. Joo. Näin mä. Okei, okay, mä katon tän. Okei, ne ei vaan niinku reagoi savussa, mikä on hyvä tieto. Mä vaan menin lähelle ja hakkasin niinku kiväärin perällä. Täällä on yksi siviili. Ehkä. Niin, mahdollinen siviili. Okei. Otin osumaan. Se, toi oli aika hyvä. Tulee ylhäältä. Vai näistä, niinku silleen turvaan. Mut toi oli hyvin, että sä ammuit sen siviilin, se oli... Se ei ollut siviili. Joo, sillä oli pistooli. Niin. Et se, jos siviili vetää pistoolin esiin siinä vaiheessa, kun poliisi tulee, niin... Joo. Se oli nopeata toimintaa. Täällä on yksi siviili, joka on toivottavasti siviili. Montako feikki-siviiliä me ollaan oikein löydetty? Yksi tai kaksi. Niin, kaksi niitä kai piti olla, mutta... En ole ihan varma. Tämä nyt ehkä siviili. On the ground now. Hands up. On se siviili. Hands up. Get down. Never stands. Oh, nice. Enkä löytänyt mitään. Tää alko tosiaan mennä nyt hyvin. D plus. Niin, sulla ei ollut tota ensiapupakettia. Ei ole. Joo. Täällä on miinus tonnin verran siitä, että poliisi haavoittu. Ouch. Vielä ei niinku kannattaa noitten pisteiden takia olla varmaan mukana. Joo. Tämä meni hyvin. Damn it, we are too late. Shit. Wait. Rick, do you think this whole thing was organized just to take him out? I don't know yet, but honestly, seems like it. Shh. Rick, John, how's the situation on the upper floors? All clear, but... We have got a casualty here. Kevin Stanisevsky is dead. And the 10 guys that we just shot at civilians. Copy that. We're still got hostages on the lower floors in the laboratory. Over. Good shot, dispatch. We'll be on our way. Mut nyt alkoi mennä silleen hyvin.
Haluatko sä päättää tähän näin niin kuin sillä, että on vielä niin kuin siis hyvin merkein, hyvä tunnelma. Meillä on kutonen nimittäin tässä auki, että... Mutta joo, kyllä nämä lelut tosiaan, mitä me saadaan tässä pelissä, niin on tosiaan aika jees. Joo. Alkaa tulla parempaa seppälää ja sitten on vähän edes taktisia vaihtoehtoja. Niin kuin toi kaasuryhmä, tarvitaan kaasua. Joo, näkeekö tässä, että montako jaksoa tässä niin kuin on kaiken kaikkiaan? Joo, miksei tuosta noin niin kuin, niitä on... Niitä on 18 ja sitten on vielä Story of Charlie McDennis.